Alright. Setti nyt ensimmäistä kertaa tänä vuonna ulos kasattuna. Nyt meillä on näytteenä tuollaista mahdollisesti hyvin kiinnostavaa. Mä merkkailen tuohon kuvaan sitten, riippuen vähän, että mitä me löydetään ja mitä näytteenantaja sitten lopulta sanoo. Mutta tuosta hyvin tummaa soraista, kivistä soraa sellaisesta kohdasta, missä jos olisi kultaa, niin luulisi, että melkein olisi. Laitetaan laitteet päälle, katsotaan miten systeemi toimii täällä ulkona. Tästä ensimmäiseksi vaikka toi syötövesi. Siellähän sitä vettä tulee. Hyvä. Sitten me laitetaan toi spraybaarin vesi. Näyttäisi olevan business as usual. Tosi tuolta valuu nyt vähän erikoisen paljon vettä, mutta ei se ehkä haittaa. Toi astia kuitenkin täyttyy tuolla soralla ja sitä myöden sitten sitä vettä tulee loppujen lopuksi tuonne altaaseen liikaa. Mulla ei vielä siinä semmoista systeemiä, joka kestäisi sen ylitäyttymistä. Ja sitten laitetaan vielä rumpu pyörimään. No sehän pyörii. Alright. Ei kai siinä muuta kuin ainesta vaan koneeseen. Mä säädän vähän niin, että yli niin paljon ehkä vettä tuolta yli. Joo. Aletaan lapioimaan. Kiinni jonnekin ja pomppii. No, sitä kerkee selvittää. Näyttää toimiva. Aika puhtaan näköisiä kiviä. Jokin kultaa löytyy. Pomppii. Mitä sitä pomputtaa? Mihin se yrittää piiletä? No nyt mulla on tossa tommonen vajaa ämpärillinen vielä jäljellä. Otetaan tommoinen nopeustesti. Nyt. Siellä ne viimeiset pyörii ja kyllä tämä syö tavaraa. Nättiä kiviä. Puhtaita on. Näitä ei tullut ihan myksin näköisiä. Muuta kuin purkamaan sen verran, että saadaan matot pesuun ja katsotaan mitä löytyy. Niin, katsotaan minkälaisia kiviä meidän jätteisiin tuli. Kun tässä vähän
Mitään jännää. Muutaman kvartsin tuolta keräsinkin jo sivuun. Joo, tässä on nää muutama kvartsi, jota mä täältä keräsin jo sivuun ja tommonen jännä. Joo, täällä on näitä kvartseja. Se mikä tässä on tietysti semmonen iso plussa, niin nää on kyllä puhtaita kiviä. Kyllä toi Ränni on kyllä tehnyt hyvää työtä toi rumpuseula. Siinä, että se on nämä kivet pessy. Pessy kyllä läpi. Katsotaan huumorilla, että mitä tää lelu sanoo. Tää on kyllä sellainen metallin paljasti, että niin kuin aikaisemminkin on tässä muutaman kerran testailtu, että eikä kyllä kummosia huomaa, mutta ainahan sitä saa kokeilla. Ei se maksa mitään. Ei mitään. Muurahainen. Pip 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 pip. Oho, tulipas teräsmuurahainen. Alright, ei kai siinä muuta kuin vaskoolin pari. Alright, pesastaan matot loppuun ja sitten vaskataan. Noin. Ne on pustaat. Itse asiassa näähän vois laittaa suoraan paikalleen seuraavaa kertaa varten. Tonne. Sen tilalle pitäisi kyllä hankkia semmonen pieni pala semmoista ihan minor-smossia. Kyllä. Rihlat. Läästääsi. Pohjavaroja on olemassa. Noin. Otetaan se tohon noin. No niin. Siinä nyt ryönää. Ryönää. Hyvästi. Sen verran meillä on siellä tavaraa. Näytteen aines oli kyllä tosiaan tosi tummaa. Siitä päätellen tässä on aika paljon tummaa mustaa hiekkaa ehkä. Tosiaan selviää kohta. Aika paljon painavia pieniä kiviä, kun ne vielä tässä vaiheessa täällä pyörii mukana. Riittää näitä kyllä. Aletaan olla meitä kiinnostavan punaisen ja mustan äärellä. Nyt me ollaan siinä vaiheessa, että vois kokeilla ekan kerran katsoa, onks tässä.
Tässä on enää jäljellä tuommoista mustaa hiekkaa ja vähän lisää vettä. Oh no. Ei siellä taida olla. Se olisi nimittäin jäänyt kyllä tänne pyörimään, jos olisi ollut. Harmi. Täytyy vielä tutkia. Eipä ole kyllä mitään kauhean merkittävää. Tuossa on tommonen yksi hilu. No yksi tommonen hilu, joka saattaisi olla. Ei tässä kyllä. Tässä näytteessä tainnut olla enempiä. Tässä mustaa hiekkaa on tässä vähäisessä määrässä aika paljon, kun tänne kun laittaa magneetin tänne alle, niin hyvin kasaantuu. Joo, nyt kun kaikki näyttää toimivan niin mainiosti, niin jatketaan nyt samoilla vauhdeilla. Tästä samasta kohteesta on siis mulla tässä nyt 3 näytettä ja nyt me sitten otetaan tämmönen punainen viiva, joka oli tuommoisen montun seinässä ollut semmonen isompi punainen muodostelma ja huuhdotaan se. Ja tällä kertaa mä otan vaan tosta noin, se on juorumaton välissä ja sitten me vaihdetaan tuohon viimeiseen näytteeseen. Joo, ja tällä kertaa mulla on nyt kaikki laitteet tuossa yhdessä jatkojohdossa, joten vetästään kaikki kerralla käyntiin. Katsotaan mitä tapahtuu. Joo, jätekiviastia tietysti olisi hyvä laittaa paikalle. Noin. Joo, mä koitin vähän parannella syöttösuppilaa, ettei se osuisi tonne rumun reunaan, koska se viimeksi osui ja se vähän hidasti tekemistä sitten osaltaan. Yksi. Ja siitä se etenee. Näinhän se, että nälkä kasvaa syödessä ja lapioin tonne menemään ihan julmetun määrän aineesta ja siinähän kävi niin, että toi akserin kiinnitys tohon rumpuun tuolla, sehän on nyt sieltä repsahtanut ihan miten sattuu. Sehän nyt sitten pyöritetään enää. Voi voi. Täytyy korjata sitä, että sitten pääsee vasta jatkamaan. Soppaa kyllikseen, alhaalla oli pieni kapakki, josta saa soppaa, sekä kaljaa pääsi sinne sisälle. Siellä oli soppa lopussa, joudun tilaa pari olutta. Pitäkää soppanne, ei tässä nälkä oo. Olutta, olutta, olutta.